No moi taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä nyt käydään vihdoin ne vikakohteet tästä autosta, tyypillisimmät, niiden kustannukset ja sitten ihan yleisesti auton käyttökuluja. Pidemmittä puheitta mennään suoraan siihen videolle. Noin. Takaisin studioon. Sää meni vähän huonommaksi, takatalvi iski. Otetaan tää kulupuoli täällä studiossa. Tää kulupuoli ja ongelmat on sellaisia, mitkä ihmisiä aina tuntuu kiinnostavan. Autossa kuin autossa. Tässäkään mielessä Porsche ei ole poikkeus. Siinäkin on ongelmia. Siinäkin on suunnitteluvikoja. Ja käydään tuota kulupuolta ihan ensiksi läpi. Et minkälaisia käyttökuluja siinä on. Porschen kulut on ihan merkittävät. Johtuu osittain siitä, että osien hinnat on aika korkeita. Ja lanseeraan tässä nyt semmoisen uuden valuutan kuin possuraha. Eli käsitellään näitä possurahoina. Yksi possuraha on noin 1000 euroa. Ja se on niin kuin se yksikkö, mitä tässä käsitellään. Katsotaan sitten, mitä meillä on. Vakuutusmaksut, ne on tosi korkeat. Se on ihan ymmärrettävää, koska osat on kalliita. Ne on mun käsittääkseni pienemmät kuin Taycanissa, koska se on vielä sähköinen tai täyssähköinen. Ja siinä on muun muassa nämä akkuin ja muut jutut huomattavasti arvokkaampia kuin tässä. Ja vakuutusmaksut on tietenkin bonuksista riippuen. Mulla on tietääkseni hyvät vakuutusehdot, mutta se on noin 2-3 possurahaa vuodessa. Käyttövero, se on tosi pieni, koska tämähän on päästöhuijausauto. Päästöt oliko 59 grammaa per kilometrillä, eli ekologinen, niin ne on ihan merkityksettömät. Huollot on normaalisti 2 vuoden välein. Toki tässäkin öljynvaihto olisi kyllä syytä tehdä vuoden välein, mutta Possun ohjeiden mukaan se on 2 vuoden välein, joista yleensä joka toinen on ns. Pieni huolto ja joka toinen on iso huolto. Mutta se pieni huoltokin maksaa 1,5 possurahaa. Iso huollon hintaa mä en vielä tiedä, mutta se on enemmän kuin 1,5. Bensakulut. Kaupunkia, jossa menee helposti 16 litraa satasella, maantiellä 8 litraa satasella. Tätä mä en näe kovinkaan merkittävänä, siksi mä joskus ihmettelen, miksi ihmiset kysyy sitä. Koska siinä on aika tosiaan noin muut kulut sen verran isommat, että ainakaan mun kilometreillä niin niillä ei ole niin mitään merkittävää roolia tässä käyttökuluissa. Rengaskulut. Toi syö renkaita ihan merkittävästi. Ja renkaat on pitävät, pehmeät. Seokseltaan ne kuluu. Ja kun tullaan tuonne ongelmakohtiin, niin yksihän on ton auton aurauskulmat. Ja jos ne ei ole kunnossa, niin sitten se syö vielä merkittävämmin niitä renkaita. Mutta yhdet renkaat kuluu 2 vuodessa. Ja
Tuossa koko luokassa Michelin Pilot Sport 4S, ne maksaa noin 2 possurahaa setti. Vanteet. Jos sä meet hinkkaa ne vanteet johonkin kanttariin, toki kannattaa yrittää korjaa ne, mutta jos sä hinkkaat ne pahasti tai jäät johonkin routamonttuun niin, että ne menee soikeeksi, niin kuin itselläni on jo kerran käynyt, niin ne on 2 possurahaa per kappale. Koko setti on 8 possurahaa uutena. Toki kannattaa etsiä käytettyinä, mutta kyllä niitä käytettyinäkin niistä pyydetään ihan reilua hintaa, ja se on nimenomaan 21-tuumaisten turbovanteiden hinta. Sitten aina tämä arvonalenema, se on syytä ottaa huomioon. Uutena toi on ollut aika kallis auto. Hybridin ja bensa-Porschen hinnanpudotus on silleen aika normaali, 50% 5 vuotta on aika lähellä se totuus. Mutta toki kun aletaan puhua 150 000–200 000 euron autosta, niin arvonalenema on rahallisesti aika iso, mutta sen nyt yleensä tietää tällaisen auton ostaja niin jo ostettaessa. Mainittavampaa mun mielestä on Taycanin kohdalla täyssähkönä hinnanpudotus. Se laski ensimmäisen 2–3 vuoden aikana 50% sen arvosta. Eli siinä on ainakin Porschen kohdalla selkeä ero. Eli Taycan ei pitänyt hintaansa edes keskimääräisen verran, vaan se tiputti puoleen jo ihan 2–3 vuodessa. Ja tämä selkeästi oli yllätys monelle Taycanin uutena ostaneille. Se tekee mun mielestä kyllä käytetyn Taycanin ostajalle mahdollisuuden hyvään diiliin. Se, että saat 2–3 vuotta 20 000–50 000 ajetun Taycanin 70 000 euroon, niin onhan se hyvä diili, koska siinä on tosi paljon autoa siihen nähden. Se akku on kallis, siinä on oma riskinsä, mutta sitä varten on vakuutus ja sitä varten on akkutakuu. Joissain tilanteissa voi olla, että se ei korvaa, mutta se on voi. Sitten keksitään jotain muuta. Sitten Panameran vikakohteita. Semmoisia ehkä ihan niin kuin lähdetään ärsyttävimmistä vikakohteista, niin siinä on ihan käytön kannalta 2 ongelmaa. Toinen on, jos sä lataat sitä autoa ja sä lataat sitä talvella, niin se latausluukku on aivan paska. Sehän aukeaa vähän silleen huonosti ja sitten se jäätyy talvella johtuen sen auton muodoista. Ja se on sellainen, että jos sä annat sille sit vähän voimaa sen avaamiseen, niin sä rikot sen latausluukun. Ne ihmiset, jotka lataa niitä, tiedän niitä, niin ne on sanonut, että kerran vuodessa sen latausluukun joutuu uusimaan. Mä en tiedä se hintaa, koska mulla se toimii vielä, koska mä en lataa töpselissä autoa. Toinen, bensatankin luukku. Niinkin yksinkertainen asia, jota on valmistettu viimeiset 100–150 vuotta. Ehkä tollasenaan ei nyt ihan niin kauan. Mutta joka tapauksessa se on sähköinen. Hieno ominaisuus, sähköinen bensatankin luukku. Se on jossain määrin nykyään vissiin vähän niin kuin pakollinen, koska siinäkin on joku bensahöyryjen poistojuttu, alipainehässäkkä juttu, jonka se pitää niin kuin deaktivoida sen luukun avaamisessa. Ja se aiheuttaa tuossa se sähköinen luukku, että siellä on sellainen pieni muovitappi, joka kiertyy, kun sä painat sitä nappia. Se tekee sen 3 kertaa, mutta talvella, vaikka se itse luukku ei olisi jäässä, eli sä voit se jäätyy se luukkukin kyllä,
Mutta vaikka sä saat sen luukun niin kuin ns. Liikkumaan, niin vaikka sä kuinka painat sitä nappulaa, niin se luukku ei aukea. Se pyörivä tappi siellä, joka pitäisi tulla ylös, se jäätyy, jumittaa. Siihen auttaa öljyyminen, mutta se ei ole kovinkaan helppo, koska se on yritetty tehdä aika tiiviiksi, niin myöskään se öljy ei pääse sinne. Niin se auttaa siihen, jos se muistaa ainakin kerran 2 talvessa tehdä. Siitä aiheutuu semmoisia ikäviä efektejä, sä menet tankille, sulla on tankki tyhjä ja sit sä painelet sitä nappulaa, sä toteat, että ei tää bensaluukku aukee, sä et saa sitä mitenkään auki. On kokeiltu kuumailmapuhallinta, on kokeiltu kuumaa vettä kaataa siihen, ei auta, koska se on se tappi, se ei ole se luukku. Ja silloin oikeastaan ainoa vaihtoehto ajaa se auto sisälle, tämän on tehnyt monesti, sulattaa sen, kokeilee, että bensaluukku aukee, ajaa bensaluukku auki tankille ja vaikka se ilmoittaa siinä matkalla, että sulla on muuten bensaluukku auki, no shit, ja sit tankkaat. Eli se on sinänsä käytön kannalta vähän ikävä ominaisuus. Siitä mä en tiedä, onko Porschella siihen olemassa korjaus, enkä ole sitä varsinaisesti hakenut, koska mä pystyn elämään sen kanssa, kun mä tiedän sen ominaisuuden. Mittaristo, niitä on jouduttu paljon vaihtaa takuuseen ja ehkä myös takuajan ulkopuolella. Siinä elektronisessa mittaristossa aika monimutkainen kompleksi. Siinä on jonkun verran ongelmia. Se rupeaa sekoilemaan, se rupeaa antaa virhekoodia siitä. Ja se on noin 2-3 possurahaa sen uusiminen. Lämmönvaihtimen kenno, joka liittyy ilmastointiin, mutta se liittyy myös akun jäähdytykseen. Se ottaa siipeensä kivistä, eli kivet pääsee hakkaamaan sen rikki, ja siitä aiheutuu se, että se rupeaa vuotamaan. Kun se vuotaa, se rupeaa sen jälkeen jo huomaat ilmastoinnissa, että se ei niin kuin toimi täydellä teholla. Ja seuraavaksi sitten, jos se sitä lataa tai vastaavaa, kun se yrittää jäähdyttää, niin sitten sen jälkeen alkaa tulee vikakoodeja myöskin siitä, että se joutuu rajoittamaan sitä latausnopeutta ja näin. Niin sen takia, että se akku kuumenee. Voi olla, että ilmenisi myöskin lämpimällä ilmalla kovassa ajossa, mutta itselläni ei ilmennyt vielä muuten kuin sillä, että ilmastointi heikkeni. Taycanissa on vähän vastaavaa ongelmaa. Siinä on 2 kennoa, jotka on etupuskurissa, eturenkaiden etupuolella, puskurin sisässä siis. Ja niissä ne pääsee siis niin myöskin alttiiksi vähän kiville, ei niin pahasti siinä, mutta siinä mikä siinä on noin tuulettimet suoraan siinä niin kuin renkaiden puolella, ne kerää tosi paljon likaa ja niissä vaurioituu nimenomaan ne tuulettimet. Porsche on tehnyt vuosina, onko se nyt 20-24 asti siitäkin uusia osia, missä niitä ohjaimia on vaihdettu ja sitten ilmeisesti myös siitä itse tuulettimesta on uusia versioita, missä on pyritty estämään sitä, että se lika ei pääsisi niin herkästi ja jumittaisi sen ohjaimen ja sen tuulettimien lapojen väliin, koska se aiheuttaa sen, että se rikkoutuu se koko tuuletin ja sen jälkeen se auto ei enää lataa kunnolla ja voi olla, että se lopettaa lataamisen jopa kokonaan sen takia, että akut ylikuumenee, eli se ei pysty jäähdyttämään. Ja tuulettimien uusinta, niin se on jälleen kerran on äärimmäisen kalliit tuulettimet. Kuinka paljon voi maksaa 50 € tuuletin? No se voi maksaa 1-2 possurahaa per puoli vaihtoineen. Jossain tapauksessa ne pystyy elvyttämään, mutta Porschen huolto-ohje on se, että ne vaihdetaan aina. Sitten mä en tiedä, onko ihan tyyppiongelmasta kyse, mutta mulla ainakin on hajonnut etukamera. Se veti kosteutta sisäänsä
ilmeni niin, että ensiksi se kuva rupesi tulemaan etukameran kuva, siis tuossa on 360-kamera, eli joka puolelle kuvaa, mutta etukameran kuva nimenomaan niin tuli hirveällä viiveellä välillä, kun se tuli sekunti-2 ja sitten se alkoi viive vaan kasvaa. Ja sitten kävi myöskin niin, että se kuva ei enää tullut ollenkaan. Etukamera vaihdettiin, mutta se on Volkkarin etukamera, eli täysin sama kuin mitä Volkkari käyttää muissa autoissa. Niin sen arvo oli niin pieni, että se ei pääse edes possurahan skaalaan. Sitten hyvin tyypillinen ongelma, joka on vaihdettu lähes jokaisessa Panamerassa, eli tämä takaspoileri. Tässä mulla on sedanin takaspoileri. Turismossa se on täysin erilainen. Ja siitä tulee oma video. Mä odotan vielä, että mä saan yhden Turismon spoilerin tähän, niin pääsee vähän vertailemaan. Mutta se pelkkä spoilerin hinta on noin 3 possurahaa, vaihdot siihen päälle. Eli se on arvokas. Takavalot onkin sitten mielenkiintoiset. Nykypäivänä tuntuu olevan aika monissa autoissa ongelmana se, että kun on ledejä, niin ne vetää kosteutta itteensä. Tai se ei tietenkään johdu siitä ledistä, mutta se kosteus, se ei tuota riittävästi lämpöä, että se kosteus poistuu. Porschen takavaloissa on hirveästi ollut ongelmia ylipäänsä ihan jostain 997 lähtien, että nuo takavalot vetää vettä sisäänsä. Porsche on vaihtanut niitä takuuseen takuaikana, vaikka ne on kyllä todennut, että ne valot on hengittävät. Se on totta, että ne on hengittävät. Siellä on 2 venttiiliä sisäpuolelle, jotka on sellaista, jotka päästää ilman ulos, mutta ei varsinaisesti sisään. Ja ne on auton sisäpuolelle ja sen kautta ne hengittää. Eli ne pitäisi kuivua aika nopeasti, vaikka ne vetäisikin vähän kosteutta sisäänsä. Tässäkin on, tämä kosteus näkee, että tämä on ihan tämmöinen vesipisaroita jo. Eli se ei ole enää normaalia. Pieni huuru hetkellisesti on normaalia. Nämä ei käytännössä kuivu koskaan. Ehkä kesän kuumimmilla ne saattaa olla ehkä viikon vuodessa, niin ne saattaa olla, että niissä ei ole kosteutta sisällä. Mä oon irrottanut nämä ja todennut, että se runko, muovirunko siinä, niin se on täynnä pieniä hiushalkeamia. Se näkee, kun vetää painetta sinne kevyesti sisään niin, ja fairia sen rungon ympärille, niin näkee, että se kuplii joka puolelta se itse muovirunko. Eli Porsche on tehnyt hengittävät valot, mikä on sinänsä ihan ok, mutta nämä muut valot ainakin nämä hengittää vaan yhteen suuntaan, eli vettä sisäänsä. Uudet takavalot on harkinnassa. Jos sä ostat yksittäin, toi koostuu 4 valokappaleesta. Jos sä ostat ne yksittäin, ne on melkein tonnin kappale. Mutta halvempaa on hakea osanumerolla koko se takavalo hässäkkä, sillä on oma tuotenumeronsa. Silloin puhutaan noin vajaan 2 possurahan hinnasta. Ja jos mä vaihdan noin, niin mä vaihan niin sanottuihin eksklusiivaloihin, jotka on semmoiset tummapohjaiset. Niitä sai lisävarusteenakin jo. Käsittääkseni ne ei ole yhtään sen paremmat ton kosteuden suhteen, mutta ne ei ole ihan noin punaiset. Moottoripuolella sielläkin on pieniä asioita, vaikka todella vahva kone onkin ja kestää viritystä erittäin hyvin. Siellä on oleellisena moottoripuolella on se semmoinen niin sanottu tasapainoakseli tai tasapainoratas. Ja miksi tämmöisessä autossa on sellainen? Silloin kun meillä on 90 asteen V6, V8 moottori, niin tavallaan jotta se pystyy balanssoimaan sitä aiheutunutta värinää,
niin siellä pitää olla tämmöinen, mä en tiedä voiko sitä kutsua värinän vaimentimeksi, mutta kuitenkin tämmöinen balanssoiva tasapainoakseli kautta ratas. Ja se toimii vähän niin kuin kaksoismassavauhtipyörä, eli se on jousitettu. Ja se pyrkii tosiaan siitä, että se käy smoothimmin, kivemmin, pehmeämmin, kaikilla on kivaa. Hyvin monessa autossa siis on tällainen, varsinkin riippuen just missä V-kulmassa se moottori on tai mihin V-kulmaan se on suunniteltu. Mutta se aiheuttaa siis semmoista pientä sivuääntä, sen kuulee yleensä tyhjäkäynnillä. Se vaatii harjaantuneen korvan, että sä pystyt sen kuulemaan. Monin mielestä se on ihan normaalia. Se voi kuulostaa vähän jopa samalta kuin mitä suuttimien nakutus, korkeapainesuuttimien nakutus tai mahdollisesti korkeapainepumppu pitää. Eli semmoinen pieni nakutus. Siihen ei kyllä kovin herkästi kuule, eli siksi siitä nyt ei kannata hätääntyä. Mutta jos se halutaan vaihtaa, niin se on aina moottori pihalle. Ja se osat itsessään on alle 1 possurahan, mutta se työ, mikä siihen liittyy siihen vaihtoon, niin silloin puhutaan jo 6-7 possurahasta. Eli suht arvokas. Mutta se ei siitä hajoa, se ei aiheuta tuhoa. Eli onko järkevää vaan sen pienen äänen takia, niin ei. Sitten toinen, ehkä enemmän tuhoa aiheuttava ongelma on rollerit, eli keinuvivut. Ne on tietenkin tuossa venttiilikoneistossa, ei nyt käydä sitä sen enempää läpi, se kenelle se ei ole tuttu, mutta lyhykäisyydessään, jotta tässä ei mene tuntia, kun mä selostan moottorin toimintaa, niin keinut sisältää niin sanotut rollerit, eli semmoisia pyöriitä laakereita. Porsche, tai sanotaan näin, että Audi, tuo konehan on Audin perua, tuo 2.9. Audi käytti tätä B9 RS5 muun muassa ja muutamassa muussakin jo 2016 ehkä suurin piirtein alkaen. Voi olla tässä nyt pieniä vuosiheittoja. Silloin Volkkari tekisi niistä rollereista version 1. Ne käytti suht pieniä niitä laakereita siinä. Ja siinä havaittiin jossain vaiheessa semmoinen ongelma, että kun kone lämpee riittävästi ja siellä se rollerin kehä laajenee, niin saattaa käydä semmoinen tilanne, että ne laakerit ne mahtuu tulemaan sieltä pihalle koneen käydessä. Eli ne purkautuu. Ja tästähän sitten seuraa tietenkin se, että se on sit pitkin sitä koko öljynkiertoa ne rollerit ja siitä sitten, jos se tukkii jotain sopivasti siellä öljynkierrossa, niin sitten on täystuho. Ja täystuho on sitten possurahoissa 20-30. Porsche alkoi valmistaa Panameraa 2017 ja Turismoa 2018. Mun tietojen mukaan ainakaan Turismossa ei ole käytetty näitä niin sanottuja Revisio 1 keinuvipuja, vaan siinä on käytetty 2. ja 3. 2. ja 3. revision ero, eli siis Volkkarihan on tämän asian huomannut, että näin kävi. Ja sitten maailma on huomannut sen sitten muutaman vuoden myöhemmin, näinhän aina käy. Niin Porsche on käyttänyt niitä 2. ja 3. revisiota, ja niissä nyt ei ole tiedettävästi ainakin suurta ongelmaa. Se, että onko 2017 sedanin mallisessa Panamerassa mahdollisesti näitä Gen 1 rollereita, niin
siitä mulla ei ole tietoa, mutta se on mahdollista. Gen 2 tai revisio 2, ne rollerit eli keinut, niin niissä oli kyllä vielä ne pienet sylinterit. Mutta siihen on tehty jotain muutoksia, mikä mahdollisesti estää sen, ettei ne pääse sieltä lämmön vaikutuksesta leviämään pitkin moottoriin. Gen 3 ne rollerit suurennettiin merkittävästi ja ne ei ole enää fyysisesti mitenkään mahdollista, että ne pääsee sieltä purkautumaan. Mutta kuten sanottu, en ole kuullut yhdestäkään Gen 2 keinuvivusta, että ne olisi levinnyt, mutta pieni mahdollisuus sille vielä on. Niiden keinujen vaihtaminen on jälleen kerran koneen purkamista. Me puhutaan varmaan noin 4-6 possurahan hinnasta. Ja tosiaan, jos se sitten pääsee leviämään ja se aiheuttaa sen täystuhon, niin silloin me puhutaan isoista possurahamääristä. Mutta mä en usko, että tässä on syytä Porsche-miesten huolestua. Audi-miesten ehkä, kenellä on tämä vanhempi ja sen nimenomaan se revisio 1 keinut siellä moottorissa. Kertokaa muuten tuossa kommenteissa, jos näitä on Suomessa vaihdettu. Ulkomailla niitä on vaihdettu todella paljon, osittain ennakoivasti, osittain sen takia, että ne on levinnyt. Mutta silti edes näissä tubessa olevissa niin kuin volkkareihin keskittyneissä kanavissa, niin mä en ole koskaan nähnyt kenenkään puhuvan tästä asiasta. Toki jotain RS5 Suomessa nyt ei ole ihan hirveitä määriä, mutta kyllä niitä kuitenkin on. Eli tässä nyt oli vain muutama poiminta niistä osista, eli sanoisin vaan sen, että jos ihminen kuvittelee jonkun hinnan jollekin osalle, mitä se maksaa jossain, niin siihen voi laittaa reilun kertoimen silloin, kun se on Porsche-osa. Jos siinä on volkkarilokot ja se on käytössä myöskin Audeissa, mahdollisesti ihan volkkareissa, Seateissa, Skodassa, niin silloin se hintalappu on huomattavasti pienempi. Eli onhan niissä brändilisää ja ehkä myös valmistusmäärissä voi tulla jotain eroja, ken tietää mistä tämmöinen asia koostuu. Ja kun pakataan autoon järjetön määrä erinäköisiä varusteita, niin silloinhan meillä on myös järjetön määrä mahdollisia vikapaikkoja. Tämä on ollut aina näin. Joo. Näissä mun papereissa ei siis ollut yhtään mitään. Nämä on tyhjiä papereita. Mut aina jos ruvetaan puhumaan kuluista ja tämmöisistä asioista, niin eikö silloin pidä olla jotain paperin näköisiä brosyyrejä edessä. Ja itse asiassa nämä lasitkin on ihan vain imakon takia. En mä edes näe noilla yhtään mitään. Ne vaan sopi tähän tyyliin. Mutta saitte varmaan käsityksen siitä, että mistä tämä nimi tulee. 1% järjellä ja 99% tunteella. Jos järjellä ajaa tälleen, niin eihän tuommoisessa autossa ole yhtään mitään järkeä. Mulla järki ei koskaan ole oikein ohjannut näitä päätöksiä näissä autoasioissa. Eli mä menen aina se 99% tunteella. Se 1% järki tuossa autossa tulee siitä, että se on tilava ja se on mukava. Ja se jää siihen. Kaikessa muussa tai missään muussa ei ole mitään järkeä siinä. Ei kulu puolella, ei oikeastaan missään. Se on kaunis ja se on hyvä. Mitä tulee sitten seuraavaksi? Luetaan tyhjistä papereista, laitetaan kirjanpitäjälasit päähän. Akkutesti. Teillä on 100 000 kilometriä ajettu. Internetlähteiden mukaan 3000 sykliä pitäisi olla täynnä ja sen akun pitäisi olla täysin loppu.
ja uusi akku maksaa 100-200 possurahaa. Katsotaan, onko näin, mitä se näyttää ja onko tässä vielä toivoa. Sen lisäksi Akrapovicin control-kitti. Mä yritän sillä muuttaa vähän tätä läppäohjausta. Ja se on tosiaan tämmönen kanväylään tuleva laite ja tarkoitettu erityisesti Akrapovicin putkelle säätämään melodia. Keskikonsolin purku tehdään ja katsotaan, rikkoutuuko haptinen lasi siinä vai lähteekö se suosiolla. Tämmöisiä aiheita ainakin on tulossa ja varmasti keksitään muutakin. Ei muuta kuin mennään seuraavalle videolle ja sitä odotellessa niin erittäin hyvää päivänjatkoa. Kiitos. Moi!